moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Ihan kauhean hikiä. Kuuma. Kävin viemään Rasmuksen äsken. Mun porukalle iskä soitti ja kysyi, että tulisiko Rasmus kylään, niin kävin viemässä pyörällä. Jätin pyöräkärry sinne, niin kyllä joku sen sieltä sitten tuo kotiin. Kaikki Halloween-jutut kerätty pois. Pari päivää ne kerkesi tuossa ollakin. Ja periaatteessa niin kuin nyt pystyy alkaa sitten oottelemaan joulua. Rasmus tuli kotiin. Äitillä meinasi tulla aivan ikävä jo. Ikävä. Laitatko sä kypärä päähän? Jyö, nosti kypärä. Niin. Tuliko sä pyörällä? Pappa ja Emilia toi sut pyörällä kotia. Joo, Emilia. Emilia on käymässä Kokkolassa. Niin, Kokkolassa. Joo. Pari tuntia Rasmus oli tuolla mun vanhempien luona ja vähän niinku itselle alkoi jo tulee semmonen, että no, kyllä ne nyt vois sieltä kohta jo tulla. Tänään on ollut kyllä ihan superlaiska sunnuntai. Oho! Meillä on tämmönen Alman sorsalelu ja tää on Rassesta tosi hauska. Niin, tää on Alman lelu. Alma meni sinne kasvattajalle. Hei, muuten siitä on tullut tosi, niinku, tai useampi kommentti, että hei, mikä homma, että miksi Alma on kasvattajalla. Niin Alma on siis meillä sijoituksessa ja meidän sopimus on sellainen kasvattajan kanssa, että hän saa teettää Almalla yhdet pennut, jonka jälkeen Alma siirtyy ihan täysin meidän koiraksi. Ja siitä syystä Alma sitten sinne kasvattajalle meni, koska apua, tätäkö? Pennut syntyy ensi viikolla, niin Alma synnyttää pennut siellä ja on sitten sen... Joo, siihen asti... Siihen asti siellä, että pennut on luovutus. Ikäisiä. Mä laitan nyt Rasselle täältä tota... Lähdetäänkö bussilaululla liikkeelle? Kello on vartti yli 7 ja Rasmus on iltapalalla. Nella tuolla jäi vahtimaan Rassea sinne ja mä tulin laittaa saunan päälle. Piti käydä jo eilen saunassa, mutta mä olin siis niin väsynyt eilen, että mä en jaksanut mennä, vaikka mä olin laittanut saunan päälle. Mutta siis niin poikki. Mä valvoin toissa yönä melkein koko yön. Siis mulla on semmonen ärsyttävä kuiva yskä, joka öisin vaivaa. Tai illalla kun menee maaten, niin se alkaa sit ärsyttää. Ja viime yönä sain onneksi nukuttua paremmin. Ja nyt tosiaan kellojakin on käännetty, niin yllättävän kivuttomasti mennyt kyllä Rassenkaan nyt tää kellojen kääntö. Joo!
Nytkin kello on tosiaan, mitä se, onko se vartti yli 7 suurin piirtein, niin tähän aikaan normaalisti Rasse olisi jo nukkumassa. Tuolla se naureskelee. Rasse iltapala oli tänään tommonen pleijukurtti ja paahtoleipä ja mandariin. Nyy sä söit jukurtti. Hyvää yötä, Nilla. Hyvää yötä. Joo, eli mä esittelen mun temppuradan. Näytä se näyttää vähän monimutkaiselta, mutta koska sä saat tietää tästä, pitää ottaa sitä pleikalta. Sitten juosta tähän, hyppäätä. Sitten pitää hyppää. Tästä on hypännyt. Tästä pitää niinku liukua. Tästä pitää silleen liukua. Sitten näyttäenköhän keittiötuolin täältä niinku pitäis mennä niinku tähän. Sitten ootapa. Pitää mennä tähän, niinku näin. Hyppää tähän vähän. Sitten pitää kävellä. Ja sitten tästä pitää loppumatka tähän ympäriin. Ja sitten pitää painaa tosta niinku. Ja sitten on päässä niinku. Juu. Kello on 20:20 ja mä oon ihan valmis nukkumaan. Mä tulin just saunasta ja kävin tekemään iltapalaa itselleni. Iltapala tänään on maustamatonta jukurttia, mansikoita, mustikoita, mysliä, sit vähän kanelia ja hunajaa. Sitten otin maistille tämmösen, olisiko tää ollut kauranäkkäri? Petri oli ostanut Prismasta. Mä luulen, että mä aloin nyt katsoa Netflixistä sitä You-sarjaa ja tää päivä on tässä. Siis ette ikinä usko, mitä mä oon tekemään. No, tai siis itse asiassa te tiedätte, kun mä varmaan laitan sen tähän otsikkoon. Mut siis me ollaan menossa ensimmäistä kertaa ikinä Rassen kanssa bussilla. Siis täällä Kokkolassa. No, Rasse ylipäätänsäkään bussilla ensimmäistä kertaa. Mut siis Kokkolan julkinen liikenne, niin en oo ikinä käyttänyt. Tästä meidän läheltä menee kerran tunnissa bussi. Ja sanotaanko näin, että Kokkolassa kulkee bussit tyhjillään. Ainakin täällä meillä päin. Mutta tänään mä ajattelin, että koska Alma ei ole kotona, vaan on siellä kasvattajalla, ei ole aamulenkille pakko mennä, niin me lähdetään kaupungille. Ja mennään bussilla. Mä menen sen sitten lähdetään pyörällä, mutta sitten mä muistin, että ei mulla ole lukkoa pyörässä. Laitoin oikein mekoon päälle. Katsotaan, miten tää tulee menemään. Okei, mäpä näytän teille nyt tätä meidän lähimmän pysäkin. Ja tästä me noustaan Rassen kanssa vaunuilla kyytiin. Täältä ojan pohjalta. Tää on aika mielenkiintoisen näköinen talvella, kun tää on täynnä lunta. Ja tosta pitäisi mennä kyytiin. Katsotaan, miten tää menee. Rasmus, nyt tulee meidän bussi. Terve! Onko jännää? Oho! Se on bussi! Bussi! Lampu! Joo, lampu! Ensimmäistä kertaa bussissa. Tykkää! Bussi! No niin, me ollaan kaupungissa. Tuonne me tultiin, tuonne me mennään. Ja sanotaanko siis näin, että nopeampaa oltais päästy vaikka kävelleenkin. Kiersi niin pitkän mutkan takaa ja vähän niin kuin tuli tällä toppatakilla hikiikin tuolla, mutta ihan tolleen niin kuin elämyksenä oli kiva. Vähän tässä mietin kyllä, että kävelläänkö Rassen kanssa kotiin. Mutta Rasmus tykkäs. No niin, mennäänkö? Tuu. Ja pyöriä. Paljon pyöriä siin. Rasse takas rattaisiin. Mennään käymään tuolla. Ollaan käyty jo 4 vai 5 vaatekaupassa. 4 ehkä ja 0
No, meidän sanoo toukoa, mutta ei mitään ole löytynyt. Mennään kotia. Tätä. Joo, kohta lähtee bussi. Niin, me ollaan kotona. Rassi söi tossa. Tai mä syötin, kun olin niin väsynyt. Mutta mä näytän teille vielä. Mä ostin tämmöset kengät. Oon etsinyt uusia nilkkureita vaikka kuinka pitkään. Ja nyt sitten löysin ne. Tän merkkinen. Todella hyvät jalassa. Mulla kai ei mikään hirveän kapea jalka, niin tää oli tosi hyvän tuntuna jalassa. Sitten näytän teille vielä tuon takin. Ja takki on tämmönen. Ihanan pitkä. Tämmösen mä olisin halunnut viime talvena, mutta mä en silloin löytänyt mieluista. Ja siis tämmöistä jotenkin ihan superihanan värin. Mulla on tää koossa L. Mä veikkaan, että olisi mennyt varmaan niin kuin L-koossakin. Tää on silleen aika reilu. Mut sitten mä tykkään, että hiat meinaa jää ja M:ssä mulle lyhyeksi. Niin. Tää on ihan kiva. Mahtuupahan sitten tänne pakkasilla vaatetta alle. Nyt mä alan editointihommiin. Rasmus meni päiväunille. Nukahti siis taas ihan saman tien. Oli ihan poikki. Oli tosi mukava käydä bussilla kaupungilla. Semmosta kivaa vaihtelua. Ja siis tosiaan kun lastenvaunujen kaa kun menee, niin se ei edes maksa mitään. Pääsee ilmatteeksi. Halloweeni tuli ja meni, ja me ei sitä sen erikoisemmin vietetty. Kiia tuli sitten kipeäksi, oli pari päivää tuossa pois pelistä, niin ei sitten oikeastaan silleen mitään erikoista tehtykään. Vaikka ei ollut tarkoituskaan tehdä mitään erikoista, mutta tuntui, että ei senkään vertaa jaksettu. Mutta kaikki ollaan nyt onneksi terveenä, ja nyt toivotaan, että kaikki muukin pysyy, ja etenkin Rasse, että Rasse nyt ei sairastuisi, niin... Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin ja näemme taas. Moikka!